Tehtävässä 11 meillä ei suinkaan ole mitään laastarin pätkää, vaan meillä on juoksurata, jonka pituus on 400 metriä. Ja nyt jos me funtsimme hieman asiaa, niin mitäs me näemme? Me näemme 2 kappaletta suoria. Jos me otamme nämä suorat, odottakaa nyt vähän, mä saan piirrettyä, suorat pois, niin mitä meille sitten jää? Ihan totta. Meille jää 2 puoliympyrää. Piirretään ne. Kaarre. Ja toinen kaarre. 2 puoliympyrää eli täysympyrä jäi. No mikäs on täysympyrän kehän pituus? Aivan. Otat 400 metristä pois ne 2 suoraa. 400 metriä miinus 110 miinus 110 metriä. Sulle jää 180 metriä. Joo. Sulle jäi siis ympyrä, jonka kehäpituus on 180 metriä. No nyt sä palaat takaisin kysymykseen. Mikä on tämän ympyrän tai puoliympyrän? Tilannehan on aivan sama. Mikä on tämän ympyrän säde? Sitähän tässä tehtävässä kysytään. Tuon ympyrän sädettä. No niin, mutta kun taas muistellaan. Säde saatiin siis. Taas muistellaan kaavasta. Piiri jaettuna pi jaettuna 2. Eiks vaan? Ja nyt kun toi piiri on 180 jaettuna noin 3 on noin 60, tulee noin 30 metriä. Eli tuon ympyrän säde on noin 30 metriä. Laske sinä tarkasti, niin saat sen varmasti oikein.